Tapa oli vaan tällä. Voi olla kyllä ihan 2 kilon siikatti. Tuohan tuolla. Ota video. Kuhaa tullut. Kuhaa, siellä on perkele. Utkonen ei ole puhunut. Tää saattaa olla illan suurimpia kuhia ehkä. On, ihan on. Se on 5 kilosia illan. Se on illan. On hyvä kuha. No niin. Äläkä vasta puhua. Hyvä kuha, illan suurimpia menee, katso. Se on oikein korempi. Yeah. No ei, sieltä se vähän kuhaa tuli. Kato, perkele. Hyvä kuha. Kato, se on pullakkakuha. Ei, onko nyt on 4-vito näin? Tämä on pullakka. Pullakkavisu. Kuva kuva. Näin. Vielä voi antaa se auringonlasku. Jussi, onko vielä kamera? Kuva, video. Oli. Akku loppuu. Loppu. Pian.